3 miljoonaa. Joo. Sitten mennään se on. Se on silloin. No niin, hyvää iltaa. Jumalan rauhaa. Tervetuloa tähän sunnuntai-illan musiikkitilaisuuteen. Ja tervetuloa Henry Mäntyniemi. Mä sitten sanoin jotakin tuossa alussa, mitä sä haluat. Tervetuloa tosi paljon. Olet syömistä tervetuloa. Kiitoksia. Mukava kuulla lauluja. Aamen. Aloitetaan kuitenkin tämä tilaisuus. Laulu, oliko se toinen? 279. On armo suuri ihminen. Palvelijasi siunata sinun pyhässä nimessä. Kosketa Henkka veliä tässä hetkessä. Ja anna hän kokee sydämestä, että taivas on auki. Ja iankaikkinen Jumala siunaa Ristoa, kun hän vetää tätä tilaisuutta. Ja siunaa jokainen, joka tuolla täällä penkissä isänä. Lasken jokaisen ylle oikein pyhättämistä kätesi.
Siunaa meitä jokaista, Jeesus. Ja anna elävä Jumala henkesi oikein ilmestyy tänä iltana väkevästi. Uudista meitä, anna meidän henkemme oikein sanota tuoreutana, Jeesus. Me tarvitsemme isä tänä iltana sinun koskessani. Ja kiitos iän kaikkinen Jumala, että me saamme koko sydämistä isämme tämän illan sinulle. Johda sinä tätä ensimmäisestä minuutista viimeiseen minuuttiin. Anna elävä Jumala, laulut puhuttelee meidän sydämme. Anna oikein, me pyydämme, että anna isällä taivasteen. Ja iankaikkinen Jumala, siunaa ja ilmesty väkevästi. Anna oikein vapauttava henkesi laskeutua meidän jokaisen yhden. Laske sen vapauttavassa Jeesus tähän iltaan. Ei ole mitään sidoksia, mitään ennakkoluuloja. Sillä isä, olemme levosta käsin saaneet. Tee isä sinä henkesi kautta, mitä sinä tahdot. Tällä iltahetkellä. Aamen. Kiitos. Asakono, itsika, rassakono. Jeesus Kristus. Meinaatko te kuulu? Vähän käyttämään ääntä ensin. Tää voisi laittaa volumea. Tuli tuossa mieleen, kun kuulin, että Henry on tullut tänne ja kohteeksi käyvälle. Henry kanssa tuossa juteltiin, että se on käynyt ennenkin täällä seurakunnassa. Joo, siitä oli. Hän ei oikein muista. 30 vuotta sitten olit täällä no. Laulamassa meille hengellisiä laulaa. Amen. Muistan hyvin sen tilaisuuden, muistan todella hyvin. Mä en tiedä, miten se jäikään niin hyvin se tilaisuus mieleen, mutta ilmeisesti siellä oli Pyhä Hengen voima niin voimallisesti. Että koki sen ja jäi niin hyvin mieleen. Muistan ne laulukin vielä ihan hyvin, mitä se, sitä siinä laulettiin, mitä Henry lauloi. Toinen oli se siipirikko ja sitten oli se toinen, että elämää, mikä aarre on annettu. Se oli toista, yksi. Sitten oli vielä kolmaskin, mutta mä en sitä ruvennut katsomaan. Mä en senkin varmaan muista. Mutta ihmeellistä, kun katsoin, ne on jäänyt niin selvästi mieleen, että ihan niin kuin tänä päivänä, että niin, aivan niin kuin Justin olisi tapahtunut. On kuitenkin 30 vuotta aikaa. On nuori mies silloin. Kyllä, se oli. Joo. Minäkin olen ollut silloin nuoren mielestä. Olette kyllä alkaa olla ikä. Mutta otan tähän alkuun jotain sanoja ja sitten annan tämän Henrylle. Ja Henry saa ihan loppuun asia laulella, paljon laulella. Se on hyvä, me tykkäämme kuunnella laulut. Ja musiikki-iltana tämä vähän on niin kuin tärkeä. Mutta myös sana. Tätä psalmista on 103, siitä alusta muutama jae ja sitten. Daavidin virsi. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhän nimensä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Amen. Hän joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairauksesi. Joka lunastaa sinun henkesi tuonelasta ja kruunaa sinut armolla ja laupeudella. Joka sinun halajamisesi tyydyttää hyvyydellään, niin että sinun nuoruutesi uudistuu kuin kotka. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota, mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Kuinka helposti me unhotamme sen, mitä Jeesus Kristus on aikanaan meille tehnyt, ja jatkuvasti kun kuljemme tätä tietä, mitä Jeesus on tehnyt. Antanut synnit anteeksi ja saamme kokea sen, että se saamme kokea sen kaiken mitä Jumala antaa ja mitä Jeesus antaa. Että niin kuin oikein tässä sanothan, että äläkä unhota mitä hyvää. Ja se on niin helposti, meillä unohtuu se, mitä me olemme saanut aikanaan Kristukselta, mitä Jeesus on meidän sydämeen antanut ja puhunut, niin se helposti unohtuu. Ja mietin sitten siinä vielä toistakin paikkaa tätä. Loppupuolelta. Johanneksen ilmestys ja siitä tästä 2. luvusta ja 3. luvusta joitakin jakeita. Saan siitä
lue. Tässä Efeson seurakunnalle sanothan näin. No tässä neljännestä jakeesta, jossa aloitetaan, mutta se minulle puhuu tämän viimeksi tämä sama paikka. Tai jakin, mutta en siitä sen enempää sitten. Mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Muista siis, mistä olet langennut, ja tee parannus. Ja tee niitä ensimmäisiä tekoja. Mutta jos et tee, niin mitä minä tuen sinun tykösi ja työnnän sinun lampujalkasi pois paikaltaan, ellei tee parannusta. Tehdään niitä ensimmäisiä tekoja, ja todella kun saisin olla rakastuneena ensirakkautta, se olisi sellainen voimallinen rakkaus, joka saisi kokea jokainen siinä ympärilläkin, että Jeesus Kristus on lähellä ja että tuolla on jotain sellaista, mitä minäkin tarvitsen. Sitten täällä toinen jae vielä täällä sitten noin 20. jakeesta, niin siinä sanotaan, mutta se minulla on sinua vastaan, että sinä suvaitset tuota naista Isebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi ja opettaa ja eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalille uhrattua. Katso, minä syöksen hänen tautivuoteeseen ja ne, jotka hänen kanssaan tekevät huori, minä syöksen suuren ahdistukseen, jos eivät tee parannusta ja luovu hänen teoistansa. Jos emme luovu niistä määrätyistä asioista, mitä välillä tuluu, niin me ei peri taivaan valtakuntaa. Meidän pitää luopua niistä ja uudelleen pyytää Jeesusta seuraa, jos on tullut jotakin sellaista elämää, mikä vielä harhaan tältä tietää. Ja sitä tulee tosi helposti tänä päivänä, vaikka monistakin asti. Kolmannen luvun siinä Sardeen seurakunnalle sanotaan heti alusta. Minä tiedän sinun tekosi, sinulla on nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Herää valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä, niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan, sillä minä en ole havainnut sinun tekojasi täydelliseksi Jumalan edessä. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut, ja ota siitä vaari ja tee parannus. Jos et valvo, niin minä tulen kuin varasyöllä. Varas, etkä sinä tiedä, millä hetkellä minä sinun päällesi tulen. Muista siis, mitä olet saanut ja kuullut. Muistetaan, mitä me olemme saanut Kristukselta, mitä me kuulemme Kristuksen sanan kautta. Muistetaan se ja pyritään se sydämessä ja otetaan se oikein sydämeen sisin vähän voimallisena. Niin meillä ei tarvitse saada niin kuin kokea sitä Pyhän Hengen voimaa joka hetki siinä eteenpäin mennessä. Ja vielä täältä yksi paikka. Tässä taas sanotaan sitten yhdelle Laodikean seurakunnalle, tai tein tästä puhua, 15 luku, 3. luku ja 15 jae. Minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä, etkä palava. Oi, jospa olisit kylmä tai palava, mutta nyt kun olet penseä, etkä ole palava, etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Mietin tätä kohtaa, kun sanottiin, että olet kylmä tai palava. Että se on hyvä, mutta jos muun muassa siinä välimuodossa, niin se ei ole hyvä. Se on niin kuin huono asia. Että silloin kun ollaan kylmällä paikalla, niin me voimme vielä uudistaa matkalla. Sitten jos muun muassa Kristuksen kanssa joka hetki, niin me ei tarvitse uudistaa sitä, mutta ollaan siinä ja kuljetaan siinä eteenpäin. Ja se on niin kuin se hyvä neuvo tässä. 18 jae vielä tähän. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa, tulessa puhdistettu, että rikastuisit ja vaeltaisit valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näköisiä silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. Tämmöisiä sanoja tähän alkuun, ja tosiaan mietin tuota asiaa justiin, että kuinka tärkeää meidän pitää se, ettei meitä viedä sitä, mitä me olemme Jeesukselle saaneet.
siellä hän sanotaan muistakin jonnekin, että ettei kukaan viesi sinulta kruunumassa. Ettei kukaan viesi sitä uskoa Jeesukseen. Vaan me saataan pitää se usko joka hetki, loppuun asti pitää se usko Jeesukseen. Se on se tärkein asia, että me saataan pystymään valvomaan tässä ajassa ja valvomaan sitä, että me pysymme tällä tiellä. Se on se tärkein asia. Se on tärkein, että ollaan uskossa, kun Jeesus tulee. Totisesti. Silloin kun Jeesus tulee hakemaan niin omiansa, niin kaikkein tärkeintä on vähän valveilla, valvota. Amen. Ettei olla nukkumassa. Amen. Totisesti. Nämä on varmaan vakavia sanoja ja nämä on tässä puhuttu seurakunnalle, mutta tämä on aivan yhtä hyvin yksilölle uskovalle seurakunnalle. Aivan yhtä hyvin. Ei se ole yksin sille tälle seurakunnalle, vaan jokainen yksilö, me saamme jokainen ottaa yksilöllä tämän nämä sanat. Ne kuuluu meille kaikille. Aamen. Aamen. Nyt me anna Henrylle. Ai nyt jo? Joo. Ei kai. Oletko niin kuin lähtölaskettaa? Mä katsoin jo tuon laulunkin, minkä sä laittanut tuohon. En mä sitä laulua tuli. Mä jo melkein luulin, että itku tuloa. Ei kaikkea hyvää heti aluksi. No niin, rauhan tervehdys teille kaikille ja kiitos kun sain tulla tänne seurakuntaan vierailemaan ja tuossa oltiin aamupäivällä, tai päivä se nyt oli, siis kello 2 oltiin tuolla Evijärvellä pitämässä kokousta ja meillä oli hyvä kokous. Hyvä kokous oli, Herra oli pyhänkäs kanssa läsnä siellä ja sain kyllä hyvää palautetta, ei ainakaan heitetty Raula kananmunilla mua sieltä. Että sain hyvää palautetta, että en mä halua mitään kunniaa, se kunnia kuuluu Jumalalle. Mä haluan olla vain nöyrä palvelija ja antaa ne lahjat, mitkä Herra on minulla antanut hänen työnsä. En tosiaan muistanut, että mun 30 vuotta sitten ollut täällä mun enovainaan Ranssin kanssa pitämässä kokousta. 30 vuotta, se on pitkä aika. Mä oon nuori poika silloin, jos mä oon vieläkin. Ei vaiska. Mä oon monelle sanonut, että ne ikä on vaan numeroita. Se on sitä, mitä tää. Me saataan kyllä tehdä itsestämme niin ikäloppuja ja vanhoja, mutta se on sydän, mikä on nuori. Aamen. Aamen. Joo. Saanko mä kysyä teiltä yhtä asiaa? Ja mä haluan rehellisen vastauksen. Mitä te odotatte Herralta tänään? Ilmestys ja täyttäis voimalla. Voimalla täyttäis. Se on yksi pointti. Mä odotan vielä suurempaa. Että teidän uskonne vahvistuisi. Aamen. Teidän uskonne vahvistuisi. Se on samalla puhetta mulle itselleni. Me tiedetään tämä ajan henki. Ja tuolla Evijärvellä puhun sellaista aiheesta, kun muistaako Vilho sitä? Vilho oli kuulolla. Mistä mä puhun? Kyllä sä puhut paljon taisteluista. Niin, taisteluista. Siitä, että kuinka sieluvihollinen pyörii meidän ympärillä kuin kiljuva jalopera. Yrittäen saalistaa meitä. Ja nyt kun eletään tätä lopun aikaa, se taistelukenttä on kova. Mä oon itse saanut sen kokea, rakkaat veljet ja sisaret, oman elämäni kohdalla ja nyt ainakin näiden viimeisen parin päivän aikana. Kävin eilen äitini katsomassa tuolla, hän on täysin sairaalahoidossa, sairastaa Alzheimeria ja enää pääkoppa ei enää toimi.
muisti ei toimi yhtään. Ja mä oon syyskuussa viimeiseksi ollut äidin kanssa kasvotusten. Me ollaan 5 kuukautta oltu Ruotsin puolella. Ja terveisiä muuten sieltä Ruotsistakin. Tulkoon senkin tässä sanotuksi. Niin katsoin äitieni siinä. Mä ei voinut muuta kuin itkiä. Mutta se, mikä mulla on kiitosaihe Jumalalle äitini kohdalla, että hänen taivasasiat on kunnossa. Amen. Tärkein asia. Nimenomaan. Viime loppukesästä mun sisko soitti Satulle ja videopuhelun Messingerin kautta. Ja äitini kysyi sitten, että kuka sinne on puhelimessa. Sisko vastaa, että on Satu. Että haluatko sä jutella Satun kanssa? Ja sano joo. Ja itkee siihen toisessa päässä äitini. Ja sano, että tulkaa rakkaani tänne. Tulkaa rakkaani tänne. No, me mentiin sinne ja äitini ja siskoni oli siinä etupihalla istunut semmoisella pitkällä tuolilla ja isäni oli sitten siellä terassin puolella ja siellä se itki omaa itkuansa. Ja meni äitini työksi siinä sitten ja kysyin, että mikä äiti sulla on hätänä? Sano mulle nämä sanat, hän haluaa kotia. Ja mä sanon äidilleni sitten nämä sanat, että sä pääset kotiin ennen kuin sanon, annat elämäsi Jeesukselle. Ja kysyin äitiltäni, että saanko mä rukoilla sen puolesta. Äitini sanoi mulle nämä sanat, että rukoile poika. Ja sain rukoilla siinä. Sairaan äitini puolesta ja julistaa Jeesuksen nasaretilaisen nimessä hänen synnit anteeksi. Ja sitten kun kauhealla puhui siitä, että äitini uudistui, sitten lähti vasta tämmöistä niin sanottu pahat asiat liikenteeseen äitini kohdalla. Mä kerron ihan faktaa, mä en puhu fiktiota. Miten katala ihmisen suu on. No, kun tiedetään, että äitillä on tuollainen sairaus, että sen ajatusmaailma ei ole täydellä kympillä. No, äitillä kirosi aika paljon. Ja moni sitten sanoi, että ei se ihminen ole uskos, että kun se kirolee kuin lappalainen. Mä sanon, anteeksi, kuulinko mä oikein? Mä tiedän äitini, mutta ottakaa huomioon hänen sairautensa laatu. Että kun kirolee semmoinen ihminen, jolla on järki tallella. Amen. Että minä, jos kukaan, syntisenä, nöyränä, Jumalan lapsena tiedän, kun mä rukoilen äitini puolesta ja julistan hänelle Jeesuksen nimessä hänen syntinsä anteeksi, niin mä tiedän, että taivas otti hänet vastaan. Mutta ihmisen suu on se katalin persoona. Että voi rukoa monet pitkät ajat, että Herra, vaietko pahan tekijöiden ja pahan puhujien suut. Mutta en mä nyt vielä saada teille. Tää on sitten lauluja, eikö? Tää muuten se maksaa. Se on niinku 10 senttiä väristyksen kanssa. Mutta onneksi meillä on huumorintajuinen Jumala. Hän ymmärtää huumorin. Ja tuossa kun ajattelin, kun mä istuin tuossa penkistä, mitä Herra, sä haluat mulle mun kautta tälle kuulijakunnalle puhua. Oli erittäin vakavaa tekstiä. Vaan viskaa jo etukäteen. Mutta lähdetään laululla liikenteeseen ja tämä vähän kärsitään mun tietokoneen hiiri, kun se tippui tuon edellisessä paikassa lattialle, toimii kanssa. Noniin.
ole painaa, mieltä hämärtää. Vain silloin voin mä hiljaisena ottaa kätesi kosketusta lempeää. Sä annat voiman nousta yli vuorten. Sä voiman annat olla myrskysään. Vahva on mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen elämään. Ei elämään voi olla ilman tuskaa. Tää sydän nyt vain suurta ikävää. Kun silloin saavut vierelleni hiljaa, poikki kuisuuden nälle valoisaan. Sä annat voiman nousta yli vuorten, sä voiman annat alle. Mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen elämään. Sä annat voiman nousta yli vuorten. Sä voi vahva on, mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen elämään. Sä annat voiman nousta yli vuorten, sä voiman annat olla myrskysään. Vahva on mä silloin, kun sä kannat ja rohkaiset mua jälleen elämään. Ja rohkaiset mua jälleen elämään. Ja ennen kaikkea hän antaa voimaa väsyneelle, rääkkäytyneelle. Kiitos Jumala. Sukulainen puhelin kiisijälle. Se on sukulaisia, on hyvä ymmärtää tämä sanoa suoraan. Mutta hän on kaiken yläpuolella. Hän on meidän voimavaramme. Tämä vaiva ei voi antaa sitä voimavaraa meille, mitä Jumala voi antaa. Ilo Herrassa on mitä? Meidän väkevyytemme. Meidän ei tarvitse olla näin. Eihän. Ajatelkaa, perit ja sitarat, kun mennään tuolla tämän seurakunnan ulkopuolelle, jos oltaisiin näin. Ajattelin, onkohan ne on ollenkaan uudesti syntyneitä. Ei, mutta tämä on tosiasia. Meissä pitää näkyä Jumalan kuva. Amen. Ja mistä me ollaan, Jeesus on meidän vapauttanut synnin kahleista. Se pitää näkyä.
myös minussa, meissä kaikissa. Ennen kaikkea minussa. Me en osata ketään sormella, mä vedän sen tänne päin. Mutta kaikki tietää omalla tunnolla sen. Se on hyvä viitata näin. Yksi sormi viitaa, neljä sormia viitaa itseäpäin, vai kolme. Mutta tämä on tosuus. Mitä sitten? Olen saanut, mä tuolla Evijärvelläkin sanoin, että Jumala on opettanut mua määrätyllä tavalla, että mä en katso mitään lauluja niin kuin valmiiksi, mitä mä laulan. On tärkein elementti meille palvelijoille, että me annetaan pyhälle henkilölle valta johtaa eteenpäin. Ja me vaan seuraamme. Mua monta kertaa en oikeastaan vähän suututtanut se, että kun ollaan seurakunnan kokouksessa, tehdään valmis kaava, minkä mukaan mennään, kuka todistaa missäkin kohtaa, mitä lauluja lauletaan. Kuoro katsoi jo 3-2 viikkoa ennemmin kokousta varten, mitä lauletaan. Tämä ei ole oikein. Tämä on mun mielipide. Te voitte itse ajatella omalla tavalla. Mutta sun väärin pyhää henkiä kohtaan. Pyhälle hengelle pitää antaa valta. Me ollaan vaan palvelijoita. Nämä läpykät pitää olla kunnossa. Aamen. Se oli tässä. Voitte lähteä kotiin. Seuraavaksi mä vien sellaiselle alueelle seuraavalla laululla. Mä toivon sitä, että onko täällä kaikki uudesti syntyneet. Istu. No, on. Kiitos Jumalalle. Mutta tää laulu vie teidät sinne, jonka työn kautta me olemme tässä tänään. Mä vien teidän piirtoloudussa. Hallelujah.
Kohtala raasta, syytön kumplista ritsu. Kulke Kristus, Messias, jatku Jumas. Pelkkää rakkauttaan hän valitsee ja käy tämän tien. Pitkin via dolorosaan kulkee, Kolkatalle paikkuu rakkaus, on syy askeliin. Tuskaisi menisi, jotka kulkee hän. Kulkee viiva Dolorosa, syytön uhrin karissa. Kulkee Kristus, Messias, ja kuningas. Pelkää rakkauttaan hän. Ja käy tämän tien, pitkin via Dolorosaa kutien, Kolkatalle. Jos mulla on ollut vaikeuksia, heikkoja hetkiä, mä oon vaan soittanut viholle. Mulla on saatu vilhon kanssa jakaa niin ilot kuin murheetkin. Sä oot kallis arvoinen vilho minulle. Mainoskatko. Jaha. Vielä oli jo tuo äskenenkin sitä, mutta totta se on. Mm. Suurta Jumalan armoa ja rakkautta. Mä haluan jotain sanoa tästä. Nimittäin monet elämän vaikeimmatkin hetket omassa elämässä on Henryn laulut nostanut. Mm. Niissä on ollut semmoinen sanoma ja sävel, joka on antanut aivan uutta paloa, uutta uskoa nostanut jälleen oikealle raiteelle. Se on Jumalan ansio. Joo, tiedän, se on Jumalan antama lahja sulle ja kiitos Jumalalle, että saa käyttää sitä. Mm. Henryllä on mukana näitä CD-levyjä, 8 kappaletta enää jäljellä. Ja kuuleman mukaan tätä ei ole sen jälkeen enää saatavilla. On vain nämä 8 kappaletta, mitä on täällä nyt mukana. 10 € vain kappale. Ja mä haluan sanoa sen verran, että jos kuuntelet tämän ensin itse, niin sun tekee mieli sitä jakaa myöskin. Tämä on hyvä olla mukana, jos on peli, jolla sen pistää soimaan. Niin sillä voi evankelioida.
näissä lauluissa, näissä sanomissa, niissä on selkeä sanoma ihmiselle, joka etsii Jumalaa, joka on saanut löytää Jumalan, on elämän ohjeita, kaikkea sitä, mitä me tarvitaan. Ja laulu on monta kertaa se, joka menee perille ihmisen sydämeen. Ja vielä jos ajatellaan sitä, että nyt tuommoinen köyhä opiskelijapoika, tai sanotaan, että ei rikas, köyhä evankelista, joka haluaa viedä sanomaan eteenpäin, niin tarvitsee myöskin tätä ajallista. Niin te autatte samalla, kun ostatte tämän CD-levy, autatte Henryn matkaa. Teette hyvin ja tiedän, että koette myöskin Jumalan siunauksen. Kiitos isäpä. Ei tarvitse niitten mainostaa. Ja tuon äänitteen nimi on erittäin puhuva. Puhu minulle, Herra. Tätä, mitä veljeni, otetaanko tähän nyt semmoinen ehtoislaulu kuin kolehtilaulu? Eihän meillä ole mitään kiitettä kotia. Hyvä. Sitten meillä on aamuasti aika viikosta kokousta. Jotain se kolehtilaulu tähän nyt. Mikä muistakaa veljeni? Samoin hengellä helpottaa. Siitä ja vaikka tuut siunaamaan tämän koirakkaan kolehtiin.
Kaikki mitä me lahjoitetaan, niin se on Jumala vaan. Aamen. Oi rakas Jeesus Kristus. Ja tämä työ on kallista. Vielä eteenpäin. Seurakunnat tarvitsee apua. Aamen. Kiitos kaikki valtiasta. Kiitos Jeesus Kristus. Sinun on kullat ja hopeat. Ja anna elävän Jumalan pienen pojan eväät tulla 10-kertaiseksi, 20-kertaiseksi. Anna elävän Jumalalla sen siemen, niin kuin silloin sanottiin, että tee minulle sitä leipä, ja se öljy ei loppunut tuo pullosta eikä jauhaa kupista. Mutta Jeesus Kristus, siunaa nämä pikkupojan eväät. Anna elävän Jumalan me oikein sydämestämme pyydämme. Anna tulla ne monin kerran. Ja anna olla suurena siunauksena, rakas Jeesus. Sitä me pyydämme tällä joululla. Ja elävä Jumala siunaa oikein lasken pyhä lävistä sun kätesi. Tämä rahalahjan yllä, rakas Jeesus. Sitä me pyydämme sinulta, iankaikkiselta Jumalalta. Aamen. Mä oon huomannut aika monessa seurakunnassa, ei enää siunta kole. Niin on. Ja se kole on siunta. Se on, unohdetaan, se lahja on Jumalalle. Amen. Ja tämä lahja, mitä me ollaan, minäkin teen täällä, tämä lahja on Jumalalle. En mä anna tätä teille lahjaksi teille ihmisille. Tämä on Jumalalle. Mutta sitä rakkautta, Jumalan rakkautta minä lahjoitan myös teille. Se on se tärkeä elementti myös. Tuossa mä äsken vähän kyselin, että onko teillä kova kiire kotiin, niin nyt sitten tuli sitten pitkä kokous. Muistitteko ottaa eväskahvit mukaan? Tämä seuraava laulu, minkä laulan teille, syntyi ihan semmoisessa merkillisessä tilanteessa minulle. Olin siellä kotona yksin ja katselin tyypillisesti televisioon. Ja no sieltä televisiosta kai ei tullut mitään semmoista mielenkiintoa. Ja menin sitten pienoni ääneen ja rupesin soittelemaan. Ja mä ihmettelin, että mä en ole soittanut tällaista säveltä ikinä. Ja mä rupesin hahmottelemaan sitä sitten, että se varmasti menee jollakin tavalla niin kuin nuottien mukaan. Jumalan nuottien mukaan, ei minun nuottien, vaan Jumalan nuottien mukaan. Ja kun sain sen jollakin sisäistettyä sen melodian itselleni, niin mä olin Herran edes sitten, että nyt rakas Jeesus, mä laitan sun koetukselle. Että kun sä annat mulle sävelen, ja nyt sanot minulle myös siihen sanat. Mä soittelin tuota laulua, niin 1, 2. Herran henki valtaa minut, ja antoi mulle tekstin siihen saman tien. Ja siitä tuli rukouslaulu. Ja tämän laulun nimi on Herrani. Kaipaa,
tässä olen edessäsi, Herra tee. Herra tee, tyhjä olen vailla henkeäsi. Sen takia niin tänne Evijärvelle kuin tänne Kortesjärvelle vaan laulamaan teille. On tullut sitä varten, että sait sitä uutta puhutta mennä eteenpäin. Tuolla on toivoa enemmän teille. Ja ennen kaikkea uskoa siihen, että parempaa on tuossa. Mutta niin kuin mä sanoin tuolla Evijärvelläkin, jos me ajatellaan hengellistä tulevaisuutta, meidän pitää lähteä työhön. Herra jo tarkoittaa meitä penkkiuskovuksiksi. Tämä kapula, tämä ase on sitä varten Herra antanut meille. Ja tämä on se valtakirja. Kun me ollaan uudesti syntyneitä Jumalan lapsia, niin tämä kärs meidän pitää lähteä. Moni seurakunta on mulle suuttunut, kun olen tästä asiasta puhunut. Toivottavasti te ette suutu. Mutta totuutta pitää katsoa suoraan eteen. Me rukoillaan seurakuntina. Herätystä. Herätystä. Että voi kun meidän seurakunta tuli säkkiä täyteen, nämä penkit olisi täynnä uskovia. Ei se tapahdu niin.
Ei tosiaankaan. Toivottavasti teillä ei ole niitä valkoisia raakoja siellä mukana, että heittämme mua sille. Mutta se on totuus. Herätys pitää lähteä meistä itsestämme. Aamen. Herätkää, Jumalan lapset. Herätkää todellisuuteen. Tiedetään, kaikki me tiedetään, että ne, jotka ei tunne Jeesusta, niin on erittäin iso kynnys tulla tuosta ovesta sisälle. No mistä me löydetään nämä syntiset ihmiset? Muuta kuin seurakunnan ulkopuolelta. Menkää kaikkeen maailmaan, sanoo sana. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia. Ei vaan tää pöntön takana. Jos Herra suo ensi kesän, vähän on niin kuin suunniteltu yhden suomalaisen uskovan veljen kanssa, että nyt tulevana äitien päivänä pidetään semmoinen ulkoilmatapahtuma äidille. Se Ruotsissa. Jos Herra suo eletään. Mä en osaa sanaakaan ruotsia. Sen verran osaan ruotsia, että jag talar inte svenska, jos tarkoittaa, en osaa ruotsia puhua. Sen verran osaan minä. Mutta Herralla ei ole kielimuuria. Tiedättekö, mikä se on se, joka on meidän semmoisella, joka ei ymmärrä kieltä? Niin mikä on se ase siinä? Pyhä Henki. Pyhä Henki. Annetaan tilaa Pyhälle Hengelle. Ihan asia. Kun ajattelen, että mäkin täytän tänä vuonna, jos Herra suo kesällä, niin 52 vuotta. Ja mä olin nuori kakara, 15-vuotias, kun annoin ensimmäistä kertaa elämäni Jeesukselle. Vuonna 86. Sitten tein 93 vuonna ensimmäisen hengellisen äänitteen, joka kantoi nimensä, sain kutsun käydä kulkemaan. Meni siitä 1,5 vuotta, lähdin kokeilemaan siipiäni tuonne maailmanestarille. Ja mä kerron, täällä on vissi jo muutama, joka oli tuolla Elijärvellä, mutta ei se haittaa. Mä kuulin tämän samantyyppisen todistuksen. Miksi kerron tämän tarinan omasta uskon tulemista ja nyt kun olin erossa Jeesuksesta? Niin tämä on tarkoitus. Lähdin maailman Essanille kokeilemaan siipiäni. Ja muistan, olin menossa jonkin laulukilpailuun, jonkin pienempään karaokekilpailuun. Ja menin sitten alintamummoa katsomaan. Ja alinta sitten luuli, että mä oon johonkin kokoukseen mennyt, kun mulla oli ravatin kaulassa ja puhun takin päällä. Ja tämä on, alinta ei tiedä, että mä oon luopun uskosta. Alinta kysyi multa, että onko se johonkin kokoukseen mennyt? Mä siinä vaan niinku olin pää alaspäin ja ajattelin sitä, että kohta mummo lyö mulla jollakin kauhalla tai jollakin harjapalralla. Sanoin, että ei, kun mä oon menossa laulukilpailuun. No siinä vaiheessa mä odotin jo sitä iskua. Oikeesti. Mutta ei mummo lyönyt mua. Se vaan sanoi muutamia sanoja. Ja nämä sanat oli ne. Että muista, Henry, niin kauan hän rukoilee poika sun puolesta, että sä osaat erottaa kylmän kuumasta. Amen. Ja päinvastoin. Että niin kauan hän rukoilee sun puolesta, että vaikka saisi minkälaisen kruunun tuolta maailman estradilta, sillä ei tule olemaan siunausta sun elämässä. Että niin kauan hän rukoilee. Ja se kävi toteen.
Mä voitin laulukilpailuja, mutta siihen siellä. Me ei mennyt eteenpäin. Mä olin kahtena vuotena esimerkiksi Tangomarkeilla 15 parhaan miehen joukossa. Se tyssäs siihen. Kerrankin se tyssäs siihen, että mulla oli liikaa kalinua. Itse Mainos TV:n pääjohtaja Pyysalo tuli sanomaan, että muuten olisi Henry ollut Seinäjällä 3 parhaan joukossa, mutta liikaa kalinua. Mutta ei mitään. Herra antako hänellekin anteeksi sanoistansa, vaikka se tuntui loukkaavalta. Mutta Herra antako hänellekin anteeksi. Ja sitten 2009 vuonna olin Olan virtalaulukilpailu, josta luvattiin mulle levytyssopimuksesta lähtien ikäväntä juutossa. Ja mä vähän kapinoittiin sitten näitä ohjelmatoimistoja, että hei, että missä se ruvetaan tekemään sitä levyä. Ohjelmatoimisto sanoi mulle vaan, että sun pitäisi laittaa vähän niin kuin tehdä myöskin sinkku, semmoinen yhden laulun single siitä, että laita lauluja. Mä lähdin varmaan 10 laulua eri lauluntekijöitä, huippulauluntekijöitä, mikä ei mennyt lävitse. Sitten mä tajusin. Ei mennäkään niin kuin Henry sinä tahdon. Vaan mennään kuin tuolta sanotaan. Ne rukoukset, mitä mun mummo muisti minua, ne kanto. Ja ne kantaa minua tänäkin päivänä, vaikka mummoni on taivaan kodissa. Ne kantaa minua tänäkin päivänä. Minä ainakin uskon siihen. Se on tärkeää, että meillä on esirukoilijoita. Niin kuin sanoin Vilhosta, mun elämässäni, hän on ollut yksi niistä tukipilareista, mulla on ollut Siipimaassa. Oli se minkälainen asia hyvänsä, jos mä soitan Vilholle, että onko hetki aikaa vai onko sä autoratis vai onko sä tekemässä autonolla remonttia, korjaamassa autoa. Aina on aikaa. Tällä vanhalla paapuraisella. Voin sanoa Vilhosta, että se on vaikka se on päälle 80 äijänkäppyrä, mutta se on nuori mies tänä päivänä. Kiitos Jumalalle. Saa olla terve. Kaikki on Jumalan lahjaa. Mutta se lahja. Me tarvitsemme toinen toista. Monta kertaa mä oon huomannut tämän 11 vuoden aikana, sanotaan, se muutos on tapahtunut 20 vuoden sisällä, kun mennään tästä 20 vuotta takaperin. Ennen uskovaa se piti yhtä. Kokoonnuttiin jossakin kodissa. Siellä oli nuoret ja vanhat sekaisinsa rukoilemaan. Mutta tänä päivänä niillä on semmoisia inside-ryhmiä, jonka tulee määrättyä ihmisiä. Sisäänpäin sulkeutuneita. Ei sinne tarvita tämmöistä kuin Henry Mäntyniemi. Tai Vilhoa tai teitä sisaria ja veljiä. Ei siihen kaivata. Mitä mä oon kauheallakin asunut. Mä puhun ihan totta. Ja vaikka se menee suorana tuonne liveen. Tuonne meidän ryhmään tämä kokous, ne saa kuulla sen. Koska se on ihan fakta juttu. Ilman Vilhoa. Menossa tänä päivänä tässä. Vaikka munkin koko sukukunta asuu Kauhajoella. Mutta Vilho onkin Herran lähettämä mun elämääni. Potkuja me saadaan monesta edes munnasta. Mutta kun Herra antaa sen potkun, niin se on toisenlaista. Se tulee rakkaudella. Se ei tule syyttäin. Se tulee rakkaudella. Se on suuri ero. Me osataan nähdä määrätyllä tavalla toinen toisissamme virheitä. Mutta jos sitä katsoo oman puseron alle. Ja tällaista ihmistä, Jumala antako mulle anteeksi, mitä mä sanon.
Jumala vihaa tällaista ihmistä. Jos mä pidän esimerkiksi veljeni sinua hampaissani. Nimenomaan. Mä oon tässä naaman edessä niin limua sun kanssa. Suomeksi sanottu. On niin mielenkiintoinen, että voi rakas veljeni, kyllä se on niin mukava. Kiitos siitä 100 eurosta, mikä antoi mulle viime viikolla. En maksa takaisin. Mutta jos mä olisin naama edes tällainen. Sitten kun ollaan näin ja mä käännän selvin. Voi olisi täällä kuule se veljeni, kuule se oli. Voi hyvän aika, mitä se puhuu mulle, on sitä kuullut. Radiokanava lähtee käyntiin. Se Alma lähtee käyntiin. Tässä jutellaan naapuritietäjän asiat. Mä oon oppinut, mikä mä haluan teillekin sanoa, jos joku ihminen teille puhuu omia henkilökohtaisia asioita, joita viedään Jumalan eteen, ne pitää jäädä sinun ja Jumalan väliseksi asiaksi ja sen kenen kanssa keskustelu. Aamen. Se pitää jäädä siihen. Ei se tarvitse takakaveri tietää, mitä mä juttelin tuon veljen kanssa. Nimenomaan. Ei. Mulle monet soittaa. Sekä nuoret, sekä vanhat. Ja mulla on 2 vanhaa patriarkkaa antanut semmoisen neuvon. Yksi on tuossa ja yksi on Ruotsissa, Manne Palmurukki. Kun puhutaan meistä romaanikansasta ja puhutaan tästä niin sanotusta kulttuurista, mikä on erittäin kova este. Oli se kulttuuri mikä hyvänsä niin kuin valtaväestönkin keskellä. Se on tänä päivänä este. Ihmisen ja Jumalan välisiin asioihin. Aamen. Se on este. Ja kun puhutaan meistä romaaneista, jos meidän ikäiset ollaan palvelutehtävässä, ei sinne voi tulla semmoista kaksikymppiset eteen, että voisitko tulla vähän rukolle ja kertomaan asioita. Ei. No. Tulee tähän kulttuuriin. Se on totta. Jumalalla ei ole kulttuuria. Aamen. Meidän kulttuuriamme ei viedä taivaaseen. Oli se valtaväestön kulttuuri tai meidän romaanien kulttuuri. Se on totta. Ja tässä ajassa meidän pitää kulttuurin kallaa jalkojemme alle. Aamen. En tiedä miksi mulla piti ihan puhua eri asiaa. Ihan eri asiaa. Mutta mä annoinkin Jumalalle ja Pyhälle Hengelle viedä tätä asiaa. Se ei ollutkaan se sana, tämä ajatus, mikä tuossa laskeutui, kun veli puhui. Ei. En tiedä, miksi puhun tästä asiasta. Uskoville on tullut putkikatse. Mä oon tästä monta kertaa puhunut tuolla meidän hengellisessä ryhmässä. Ei osaa nähdä kuuman puseron alle. Ei osaa katsoa vierelle. Miten se veli tai sisällä, kuinka ne jaksaa tulla mukana. Ajatellaan vain, no vaan, kaikki on hyvin. Elämä hymyilee, mutta ei nähdä kuka kompurotteen vieressä. Näin on. En tiedä, te näytätte ihan sellaiset, että te olette ihan nyt niin pyhiä kuin olla ei voi. No, mä vähän lohdutan teitä. Ilo Herrassa on teitä väkevyyttä. Aamen. Ikävä kyllä huomenna maana. Joo, se on viikonloppu nyt. Mutta se totu asia, totisesti uskoville on tullut putkikatse. Ei totisesti enää vietetä semmosia kodeissa niinku rukousiltoja. Ja jos ne viettää, niin on ne omat sisäpiiriasiat, jotka niihin pääsee. Mun monet rukousalttarini on ollut ilokas. Vaikka me ollaan Ruotsissa asuttu, se on puhelinsoitto. Olisi niin paljon kerrottavaa vilosta. Älä kerro. Se on positiivista, se ei ole negatiivista.
se ei mihin pysty tässä sanomaan vilhon naaman edes, mä pystyn se sanomaan myös takanapäin. Tästä joku vähän, olisiko viikko, reilu viikko aika, olisiko viikko aika, kun mä soitin sulle. Mulla oli mieli ihan maas. No viikko aikaa. Ja mä pidin sitten viime perjantaina, niin pidin kotona sen live-kokouksen. Niin mä en saanut itsestäni mitään irti. En mitään. Ja mä ajattelin, että missä pyhä henki sä oot? Mutta sitä, se meni tosiaan kuin vaan kaivoon. Ja soitin Vilholle. Ja puhuttiin näistäkin kokouksista ja tänne tulosta. Ja sitten niin sanoin Vilholle, että voitko rukolla meidän puolesta. Siinä kun Vilho rukoili, mä koin. Tähän ei murtava voima. Se, joka oli esteenä minun ja Jumalan välissä katos. En olisi tässä rakkaan perinteessä sanoa, jos ei sitä olisi tapahtunut, olisin peruuttanut nämä kokoukset. Minä en lähde omassa voimassani liikkeelle, jos ei Jumalan voima ole minun mukanani. Omassa voimassa ei tapahdu mitään, jos ei pyhä henki ole läsnä siinä tilanteessa. Meidän pitää olla riippuvaisia pyhästä hengestä. Sanotaanko aamen? Aamen. En mä kuullut. Aamen. Aamen. Hyvä. Mutta sisältäjältä ei kyllä kuullut, ei varmaan uskos. Eikö ole kuullut? Saatte anteeksi. Älä kertoa. Valinko ei kuullut. Mutta tämä on totuus. Mitenkään se vanha sanotaan, että totuus ei pala tulessa, vaan miten kyllä. On mukava kiusa tuolla kuulijakuntaa. Hyvä välillä, että nukkuu mennä siihen penkillä vai voi mennä jotakin toisessa Facebookilla ilmassa puhelin kädessä mukaan kokouksessa. Voi tekstillä tulee kaveri, mä oon kokouksissa. Nyt. Älä sättää minulle, että mä oon kokouksissa. Tätä on paljon tänä päivänä. Jos mä oon kokouksissa, jos mä oon vaan kuulija penkillä kuuntelemassa, mä filmaan sitä kokousta. En mä sättää ne kaverille. Voisitko laittaa iltakahvit? Voisiko tulla iltakahville? Ei ole enää sitä, mitä oli ennen. Ennen voitiin mennä vaikka keskellä yötä. Amen. Mentiin joku valtaväestön työ tai mentiin romaneiden työ. Voitiin mennä vaikka keskellä yötä. Tänä päivänä pitää soittaa, että voiko tulla kylään. Se on totta. Samassa on meillä uskovaasilla. Jos ehdotat jonkin, että voitaisiko kokoontua, ollaan keskustella vähän näistä uskon asioista ja olla vähän rukoilla. Voi, kuule, mun pitäisi mennä tuon autokin siivoamaan ja tuossa on noita paperiitakin pitäisi laittaa tuosta. Ei ole aikaa Jumalalle. Ei ole aikaa ystäville. Ei ole aikaa veljille ässärille, kun ne tarvittis toinen toistansa. Amen. Ja tästä Jumalan kansan pitää tehdä parannus. Amen. Amen. Kun me kannamme toinen toistemme kuoria Jumalan eteen, mitä tapahtuu? Me saamme myös itse siunauksen. Amen. Amen. Me saamme itse siunauksen kokea. Sillä me tarvitsemme toinen toistamme. Niin kauan kuin Herran tulemus viipyy. Ja mistä mä puhun silloin alussa, muistatteko? Herätys pitää lähteä meistä itsestämme. Ei rukolla, että tulee seurakuntaa herätys, jos lähde meistä itsestämme.
Anteeksi, kun mä oon tämmönen suora puhe. Vilho on opettanut mua. Tätä pitää olla. No näin ja aamen. Ei, mutta se on vaan totuus. Ei sille mahda mitään. Ei se tarvitse ketään muuta opettaa. Aikana opettaa meitä. Kyllä. Ja tulee opettamaan. Tulee aikavälit ja sisällöt. Että meiltä tullaan kysymään, kuka on sinun Jumalasi? Kuka on sinun Herrasi? Jos minä tulisin, veljeni, sinulle kysymään, olisin joku semmoinen joku sotajoukon pääjehu, tulisin kysymään sinulta, että kuka on sinun Jumalasi, kuka on sinun Herrasi, mitä vastasit? Sano vaan ääneen. Jeesus. Aamen. Meidän pitää sanoa sitten, kenenkään omia me olemme. Aamen. Ei vaikka tulisi kuulua sieltä sun täältä. Aamen. Meidän pitää tunnustaa Jumalamme. Totisesti. Herramme. Totisesti. Ja se aika tulee. Se tulee. Jaa. Se on tullut jo. Monia kristittyjä ammutana tuolla, kun ne tunnustaa, kuka on niiden Herra. Se on totta. Tämä ristitty kansa katoaa, jos ei me ruveta tekemään työtä. Työtä. Se on päivittäin, ei vaan silloin, kun me ollaan kokouksessa. Ja täällä laulamassa ja puhumassa. Se pitää olla myös arkipäivän keskellä. Nimenomaan. Mä puhun tässä myös itselleni, että munkin pitää tehdä parannusta. En vaan, että teette parannusta. Jokaisen meidän pitää tehdä tuon suhteen parannusta. Avokuvan puhunut. Oi, hyvän aika. Meitä on jo 2 tuntia. Jaksat tätä vielä? No hyvä. Mikä on teidän elämän tarkoitus? Nyt menee vähän pikkusen siihen ajatukseen. Jotenkin koin, että pitää sitä vähän mainita. En puhu puikkaan, sanon, olikin jo pätkä. Pekka Puupää, kysymys. En aio puhua pitkin. Matteuksen evankeliumista. Minulla on tätä saarnoja. Tämä on niin 10, että varmaan kaikkia voi kerkiä kyllä tiedä. Mutta mennään tähän ajatukseen. Matteus 18 luku. Se on otsikoitu, kuka on suuri? Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, kuka on suurin taivasten valtakunnassa? Niin hän kutsui tykönsä lapsen, asetti sen heidän Amen. Keskellensä ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ette käänny ja tule lasten kaltaisiksi. Ette pääse taivasta valtakuntaan. Sen tähden, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa. Meidän oikeasti pitää olla lapsen kaltaisia. Vaikka me ollaan aikuisia ja vanhoja, se lapsi mieli pitää asua meissä. Ja ennenkin, kun tiedän, että lapsi on nöyrä, pieni lapsi on nöyrä, meissä pitää asua sen nöyrän lapsen sielu. Meidän pitää tulla enemmän lapsen kaltaiseksi. Ja niin kuin sana sanoo, että lapsen kaltaiset perivät taivasten valtakunnan. Haluammeko he taivasten valtakuntaa? Siinä on iso kysymys. Haluammeko? Minä ainakin haluan. Moni on sanonut mulle, että hyvän aikaiset niin vanhenee ollenkaan, vaikka se on 52-vuotias. No, en haluakaan vanheta. Mä haluan olla tämmönen villipeipu, mitä mun tässä ei lähdesti. Ilo Herrassa on minun väkevyyteni.
kun me ollaan nöyriä, lapsen kaltaisia, me saadaan olla lähellä häntä. Me saadaan vaan niin kuin mennä nöyrällä hänen eteensä, että tässä on rakas Jeesus, tämä mun käsi. Tämä mun saviastia, täytä se. Täytä mun saviastiani. Mitä nöyrempiä me ollaan Jumalan edessä, sitä enemmän hän antaa meille. Amen. Oli varmaan aika raskas kuunneltava teksti. Oliko? Ei, se oli hyvä. Oliko? Kiitos Jumalalle. Tuo, mitä mä puhun alussa, mun ei mun tarkoitus puhua sitä asiasta. Nää pitää olla auki. Hengelliset korvat. Ei muuta kuin varupuikko sinne, että ne putsaantuu. Ei kun tätä on tosuus. Puhdistakaa korvat, hengellisen korvalle. Kuulemaan hänen äänensä. Nyt tehdään sellainen asia. Noustaan kaikki ylös. Ja jos on oikein semmosia vanhoja ja raihnaisia, niin voi istua kyllä. Jos ei jaksa nousta. Eikä huumoria pitää olla. Eikö näin oo? Ja nyt kun te nousitte sieltä penkistä ylös. Nyt te kävelette tänne. Joka ainut. Joka ainut sieltä perältä lähtien. Aamen sisar antaa esimerkkiä sieltä. Sieltä meitä on Herran palvelijoita täällä useampia. Tänne näin. Kun me etsimme Jumalan kasvoja. Etsitään etsimällä Jumalan kasvoja. Hän on läsnä pyhänkiässä kautta. Hän on läsnä. Nyt sitten pyydän näitä kahta vanhempaa romanimiestä tänne myöskin eteen. Ja sitten seurakunnan palvelijoita tänne eteen. Eikö ole tilaa siihen? Aamen. Rupee vähän arasta vielä. Kulkaa meni tänne näin, niin siunataan jokaista. Mistä me nyt sinne mennään? Kiitos Jeesus Kristus. Sinun takia niin vaan tänne näin, vaan vähän antaa vähän tilaa. Kiitos. Haluatteko te kosketuksen Jumalalta? Haluatteko te? Onko se vaan täytte sun huulien heiluttamista? Vai onko se todellista sydän halajaa Jumalan puolesta? Juuri sillä siunauksella, minkä olet hänelle varannut. Iänkaikkinen Jumala, iänkaikkinen Jumala, vahvista minkä olet Jumala. Kiitos Jeesus. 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 Kiitos
Kiitoksia. Kiitos Pyhä Henki. Apollossi gloria siklanto koporesse. Akodessi klaide valanto koressi gloria. Hallelujaa. Kiitos elävä Kristus. Ossi gloria siklanto koporesse klaide. Hallelujaa. Kiitos elävä Kristus. Okodossi klanto koporesse klaide. Hallelujaa. Hallelujaa. Kiitos. Sikloria siklando kobore siklai akore siklando kobore siklando akendere siklaide valania santo akore siklaide tule Pyhä Henki, tule Pyhä Henki asumaan, asumaan, asumaan sisaren elämään, sisaren sydämeen. Halleluja. Ossi gloria siklando kobore siklai anne kendere siklaiden akore siklaiden annea siklai akore siklaiden. Kiitos, että sinä annat poimia, sinä annat poimaa sinelle. Halleluja. Pyhä Henkesi kautta virvoita akore siklando kobore siklaiden. Oh, sikleni kaparassei. Halleluja. Kiitos elämä Kristus. Kiitos elämä Kristus tässä siunaamalla. Siunaat sisältä tässä hetkessä. Ja tiedä kaikki hänen tarpeensa, mitä hän tarvitsee elämänsä kohdassa. Halleluja. Ole siunattu. Siunattu Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Ossi gloria siklando kopore siklaide. Akore siklaide. Kiitos Pyhä Henki. Kiitos Pyhä Henki, mitä sinä teet. Akore siklando kopore siklaide. Anni klassia. Hambore siklaide. Halleluja, halleluja. Kiitos. Akoneksi kanto, aadisi klaiden, halleluja, täydellinen voima, täydellinen Pyhä Hengen voima laskeutuu teidän molempien elämään, täydellinen voima, Pyhä Hengen voima, Pyhä Hengen läsnäolo, halleluja, ossi gloria, siklanto, kovinesi klaiden, paniasi klaiden, valaajasanto, akoneksi klaiden, voima. Ja nostra la nostra
Iänkaikkinen Jumala. Akonodici caprasso. Siunauksia ja tehdä rukousta. Oman elämäni perehti keskellä. Kiitos. Sieluvi on nyt tää kaiken tuhoa. Perheen kuntien keskellä, perheiden keskellä. Yrittää hajottaa niitä. Voi totisesti. Ja mä oikein peräkuulun, että
käydään rukoustaisteluja. Aamen. Pelehti kohdalla. Amen. Kun saatana näyttää kaikinensa juoninsa rikkoa peleheitä. Sinne ampuu, mikä ottaa kipiä. Aamen. Akolodici kaprasso. Akolodici kaprasso. Liitos kaikki. Taustaa vielä seisomaan ja seurataan kaikki edellä. Isän, pojan ja pyhän. Akolodici kaprasso. Kerta kielon päälle. Aamen. Aamen.